No niin, tervepä terve täältä Seinäjoen sairaalasta. Homman nimi on se, että pääsen nyt pian lähtemään kotia kohti taksilla. Syy siihen, että tulin tänne ambulanssilla tänne Seinäjoen sairaalaan oli se, että minulle tuli aivan jäätävä kiveskipu. Mutta kaikki on hyvin ja ei ole mitään hätää ja näin poispäin. Eli selvittiin pienellä säikähdyksellä. Kaikki hyvin ja kotimatka alkaa pian kun taksi saapuu. Onneksi oli vain semmonen ohimenevä kiveskipu, mutta ei ollutkaan mitään vakavaa. Onneksi ei. Kaikki hyvin, lopussa kaikki hyvin ja kiitos Herralle, ei hätää, kotia päästään ihan pian.